Näin päin. Tää sytkäri toi nyrkki suojaa tuota muuta kuvaa. Ups, meni vähän yli tonne. Ei se mitään. Mä aloitin mun valokuvien teon joskus 79 vuonna. Ja sehän oli tietysti, pimi oli veskissä. Kylpyammeen päällä oli levy ja siinä oli altaat. Ja ne ensimmäiset kuvakokemukset oli hyvin semmoisia voimakkaita, että muistan kun sain ensimmäisen semmoisen vedoksen, joka kolahti oikein kunnolla, että katselin sitä lampun alla ja se oli toonattu kuva 2 tyhjästä tuolista. Ja se vaan niin kuin meni jotenkin mun sisään se kuva, että mun jalat tutisi ja ne meni ihan veltoksi ja mä istahdin siihen sitten se kuva edessä ja se pysäytti mun mielen. Ja mä luulen, että jotenkin sillä on ollut valtavan suuri vaikutus. Ja mä koen, että se työpolku tavallaan siellä pimiössä on jotenkin semmoinen mystinen tapahtuma, että varsinkin kun sä teet isoa vedosta, sä et voi ajatella mitään muuta. Yksinkertaisesti siinä on matematiikkaa jo niin paljon semmoisen ison vedoksen valottamisessa, että sun täytyy olla niin kuin täydellisesti siinä läsnä. Ja sen työn polun täytyy mennä häiriöttä niin kuin läpi. Joo. Okei, täytyy kissaa katsoa. Onhan se täällä. Kissa pääsee sisälle ensin. Ennen kuin mennään pimiöön. Ja sitten tää eteinen pimennetään tästä. Tähän ei ole mikään ihan täydellinen, mutta se riittää tämmöiseksi välitilaksi. Ja sitten seuraavaksi suljetaan tämä ovi, joka on täällä keittiön puolella. Että tällä tavalla saadaan tämä välitila, että pimiöön voi tulla vaikka paperin valotuksen aikana. Tämä on riittävän pimeä. Okei, sitten mennään pimiöön. Se mitä päivänvalossa tehdään on tietysti tämä negatiivin valinta. Ja tässä mä oon jo löytänyt tämän negatiivin, koska mä vedostin tätä lauantaina toissapäivänä ja olen tehnyt ensimmäisen koevedoksen. Ja tää on Intiasta, Madhupurista viime talvelta. Mä oon vedostanut tässä pientä näyttelyä Karjalohjan kirjastoon. Ajattelin, että viimeinkin voisi karjalohjalaisillekin näyttää jotain. Ja sitten se negatiivi laitetaan tonne negatiivipitimeen. Ja tässä vaiheessa tietysti koitetaan olla tarkkana, että siinä ei ole pöly. Sitten laitetaan näitä päivänvaloja pois ja ruvetaan totuttelemaan hämärään. No, negatiivi on nyt koneessa ja meidän silmä totuttelee pikkuhiljaa tähän valoon. Niin tässähän huomaa että tässä on pikkasen ongelmaa tässä kuvassa, että nämä varjot, jotka täällä näkyy kirkkaana, niin nämä varjot toistuu aika hyvin ja siellä on sävyjä tuolla varjoissa, mutta tämä vaalea pää, joka näkyy tässä tämmöisenä tummina alueina, on hyvin tumma. Ja normaalisti kun tämmöinen multigrade-paperi valotetaan, niin valitaan joku tietty jyrkkyys sen negatiivin jyrkkyyden mukaan.
Eli tehdäänpäs nyt sitten semmonen koevalotus. Mun altaat on tommoset, se nestetila on siinä 10 senttiä leveä vähän yli. Niin mä oon sitten leikannut tämmösiä sopivia koeliuskoja, jotka menee sinne altaaseen. Nyt vähän himmennetään, niin me aletaan näkemään paremmin täällä koneella. Se on minuutti 20 sekuntia, niin mä laitan tänne nyt 2 tämmöstä 40 sekunnin valotusta tulemaan. No niin. Ensimmäiset koeliuskat tälle päivälle. Kehitysaika täällä on 1 minuutti. Ja kun kello tuossa pyörii, niin mä voin työntää se silloin, kun mulle sopii se. Minuutti alkaa olla valmis, niin sitten avataan keskeyteluukku. Täällä niitä ei tarvitse paljon muuta kuin huljauttaa, koska meillä on käytössä tässä tämmönen RC-paperi, eli resin coated. Suomeksi käytetään tämmöistä nimeä kuin muovipaperi. Seuraava on kiinnite. Koeliuskoille ei ole niin tarkka tämä kiinnitysaika, koska niitä ei ole tarkoitus säilyttää sen kummemmin. Noin nopeasti ne tuli ne 5 minuutissa. Kyllä tää toimii näin. Me voitais hyvin pikkasen enemmän, vaan voisin niinku pyrkiä esimerkiksi tämän tytön kasvoja avaamaan ja myöskin tästä näin. Aavistuksen enemmän. 3 kertaa 40 sekuntia tätä loivaa varten. Ja nyt piti tehdä niitä temppuja. Miten saatiin aikaa. No tässä meni 16 minuuttia nyt. Varsinkin nykyään, kun kuvatulva on ihan järkyttävä, niin mä luulen, että jotenkin se valokuvan niin kuin mieltä pysäyttävä voima on niin kuin semmoinen, jota mä usein niin kuin mietin ja pohdin vähän kuvissa. Tai jos ajatellaan, että kuvaa vaikka 2000 kuvaa matkalla, ja sitten kattelee niitä negatiiveja sen matkan jälkeen, niin sieltähän poimitaan ehkä 10 kuvaa niin sieltä. Niin kyllähän siinä vaiheessa se on se, niin kuin, siinä on semmoinen valtava merkitys sillä, mitä sieltä poimitaan myöskin. Että kuvaamisen suhteen voi olla niin kuin aika vapaa, että voi kuvata päiväkirjakuvia. Ihan joitakin kuvia, joita haluaa muistaa, mutta tietää, että näitä ei niin kuin ikinä käytä taidetyössään. Ja sitten on tavallaan ne työt, jotka joku laskeutuu sun eteen vaan tossa, kun sä kävelet jossakin joella. Ja siinä se vaan on sitten. Se on niin kuin lahja vähän ja se on mulla niinku semmoinen, että usein ne on just niitä kuvia, mitä mä sitten näyttelyyn